뭐니? Ensin menet sovelluskauppaan, kirjoitat hakukenttään jonoton ja lataat sovelluksen. Sitten rekisteröidyt käyttäjäksi. Siihen nimi, sähköposti ja maksukortin numero. Loistavaa. Ja sitten vaan tilaamaan. Ensin valitset tapahtuman, mihin oot menossa. Voit tilata pikatiskille tai omalle istumapaikalle. Ja sitten vaan maksamaan. Yes. Noin helppoa se on. Jonoton toimii tapahtumissa lähellä sinua. Lataa Jonoton App Storesta tai Google Play -kaupasta.